Okei, aurinko, I love you, mutta nyt on ehkä too much. Korjataan asia. Get ready with me, mutta mä uhraan itteni sille, että mä en tee tätä vessassa, vaan tässä, mistä tulee vähän luonnonvaloa. Guys, don't mind mun hieno kotiasu, mä vaan ihan nää kyllä. Ei hätää. Me ollaan prepattu mun iho nyt. Mä oon pessyt sen ja mä laitoin siihen kosteusvuodetta ja nyt me laitetaan siihen primeria. Tosiaan mulla toimii siis tää kameran näyttö ja sit mulla on tossa toinen peili vieressä, mistä mä näen, niin excuse me the content. Mutta yritetään myöskin selviytyä ton luonnollisen valon kanssa ja toivotaan, että tuo aurinko nyt ei olisi pilvessä koko ajan niin kuin se nyt on. Seuraavaksi meillä on meikkivoide. Mä käytän tätä meikkivoidetta. Tää on ollut ihan sika hyvä aina. Mä en oo tosiaan mikään meikkiguru. Mä teen vaan silleen, miten mä oon aina tehnyt. Oi voi, täältä ei tää lopussa, täältä ampuu. Mä oon kastellut Beauty Blenderin ja mä aloitan mun silmien alta. Mä oon niinku yksi semmonen tyttö, joka ei käytä niinku 10 vuotta ton meikin tekemiseen. Seuraavaksi, ettei me näytettäisi niin kalpealta, mä käytän tätä. Laitan yleensä tonne otsaan, niin sit mä otan tänne. Mulla on siihen myös tämmönen oma blenderi. Guys, mä otan kesää niin paljon, te ette edes tiedä. Seuraavaksi me laitetaan samaa sarjaa tai saman merkkistä olevaa tätä poskipunaa. Mä tykkään laittaa 2 tollasta niinku dot. Ja sit mä vaan blendaan ne tohon niinku. Seuraavaksi mä käytän Fit Me'n älyttömän vanhaa. Tää on concealeria kyllä varmaan. Sitten mä laitan niinku silmien alle. Tää tämmönen mun mini beauty blenderi ja tällä mä sitten nyt mä kyllä otan tän peilin käteen, että mä näen kunnolla mitä mä teen, mutta mä blendaan tän. Seuraavaksi meillä on puuterin aika. Käytän irtopuuteria. Tän mä aloitan silmien alta ja otsaan. Vähän leukaa ja tohon niinku suun ympärille. Seuraavaksi meillä on highlighterin aika. Mä laitan aika reilusti tänne niinku poskipäille. Mä en laita yleensä mitään mun kulmiin, koska mulla on niissä kulmakarvoissa kestoväri. Ja no, mulla on tekoripset, niin mun ei tarvitse ottaa mun ripsiikään mitään. Sitten mä laitan setting spraytä. Sitten käydään vaihtamassa vaatteet ja laitetaan korut. Nyt mulla on vaatteet päällä. Mä laitan tätä hajuvettä. Käteen mä laitan tämmösen kultaisen korun, minkä mä oon saanut mun poikaystävältä, mikä on ihana. Toiseen käteen menee Apple Watch. Sitten mä löysin tämmösen Wet n Wild. Mä oon saanut tän äitiltä Amerikasta tuliaisena. Tää on tämmönen huuliöljy, mikä on tosi kiva. Tää antaa tosi hyvin kiiltoa huulille. Nyt se aurinko haluaa olla sitten yhteistyöhaluinen meidän kanssa. Ensimmäisiä korvareikiin mä laitan tämmöiset roikkuvat korut, missä on toi helmi tossa alhaalla. Mun toisiin korvareikiin mä laitan tämmöiset ihan superpienet hopeiset timantit keskelle. Se on feikki. Seuraavaksi on mun hiusten aika. Mä laitan niihin tätä Tropical kuivashampoota. Sitten koska mun hiukset ei voi olla näin, mulla tulee monta liian kuuma, tai ne on edessä, tai ne ärsyttää. Ja muutenkin kun ne on vähän tolleen likaiset ja nyt niissä on ainetta, niin sit se ei näytä niin hyvältä, jos ne on auki. Niin mä laitan niihin tämmösen kultaisen glow clipin. Tässä on nyt tää mun luukki. Mulla on tämmöset harmaat farkut, mitkä on vähän tolleen flare tuolta lahkeesta. Totta kai valkoiset sukat, valkoinen paita. Ja sitten mulla on toi hiusklipsi tuolla hiuksissa. Tällä asulla mennään tänään. Kiitos kun katsoitte. Moi moi!